7. lähtö, 5. Toto 65 kohde, Toto 0 on toinen kohde, Duo Navaus on Toto Matti lähtöryhmä elämyversille 2100 metrian käsiohjelman mukainen. Lopsju Toto 65 spelet 50 avdeling Toto 4 Sandra og Dagens Duo Första, Chörs program meilikte. Lähtöauto liikkeelle starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle. Numero 6 Red Diamond vie ja suosikki hakee kärkipaikan, kun menee ensimmäiseen karteeseen. Kiiritykseen laukkaa kolmas suosikki 7 Starito ja se ulkoradoille. Ollaan ensimmäisessä karteessa ja kädessä jatkaa 6 Red Diamond vie. Sen takaa saa paikan numero 4 Lisbeth, kolmantena sisärata 1 Kallela Fansimäinen, neljäntenä 2 Lonely Atlas. Toiselle radalle ensimmäiseksi on kertynyt 8 Down Anderson, kakkos suosikki. 9 Dukeesa on toisessa ulkona, kolmas ulkona 5 Mikki Männä, takasuoraan mennään ja avauspuolikas. Se mennään aikaan 14,5. 7. lähtö 5. Toto 65 kohde on 1,5 kierrosta matkaa maaliin, 14 rataa pitkin 3 Lucky Line Crew. Sitä seuraa 11 Naomi Vipe, se on viimeisessä ulkona. Johtama takana jatkaa 4 Lisbeth, kolmas sisällä on 1 Kallela Fancy Man. 4. sisällä puolestaan 2 Lonely Atlas ollaan kaartumassa. Etusuoralle 10 Bianca Duo taivaltaa 5. sisärataa pitkin. 12 Ariel Hope on porukan hännillä, sillä on kuitenkin matkaa tuohon 5. pariin sisällä. Kaarrutaan etusuoraan ja 1000 metrin väliajaksi suosikin numeron 6 Red Diamond V ja tahtiin 17.0. 19.5 oli toinen puolikas eli maltillinen. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 8 Down Under on puolittain johtava rinnalla. 4 Lisbeth seuraa johtava. 9 Dukeesa on toisessa ulkona. 3. pari 1 Kallela Fancy Man, 5 Mickey Man. Tallikartta mennään 8,5 metriä matkaa maaliin. 2 Lonely Atlas on 4 sisällä. Kun kaarrutaan viimeistä kertaa takasuoralle, vauhti alkaa kiihtyä. Kärjessä jatkaa 6 Red Diamond V. 8 Down Under antaa nyt sille painetta. 4 Lisbeth seuraa johtavaa. Toisessa ulkona 9 Dukeesa. Viimeistä kertaa ollaan takasuoralla ja kärki kaksikolle kello otetaan 3,5 väliaika ja se mennään aikaan 14,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 6 Red Diamond V on johtanut koko matkan ensimmäisellä takasuoralla. Sen rinnalle kersi 8 Down Under ja se antaa painetta kärkihevoselle. 9 Dukeesa kiriin toisesta ulkoa kolmatta, kun on 3,5 metriä matkaa maaliin. 4 Lisbeth jatkaa johtavan takana, on vailla kiritilaa. Toisen ulos edennyt 5 Mikimän, sekin on vailla kiritilaa. Kolmatta kiriin myös 10 Bianca Duo. Sen taakse kääntää puolestaan 11 Naomi Vipe, kaadutaan loppusuoralle 6 Red Diamond 58 Down Under rinta rinnan. Ja tasainen rintama, josta parhaiten 9 Dukeesa siirtyy kärkeen 10 Bianca Duo ja ulkoa tykittää 11 Naomi Vipe, se on parhaassa vauhdissa ja kirii kärkeen 9 Dukeesa kakkoseksi Bianca Duo kolmas ykköseksi 11 Naomi Vipe. Viimeiset 500 metriä, 14.0. Nyt käynnistyy ravien viimeinen verryttelyaika. Lähtö 8 esittäytyy. 8 minuutin kuluttua. Defilering on otta minuuttär. Seitsemännen lähdön Totomaattin lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 11 Naomi Vib ja voittoaika on 15.6. Saadaan jo voittoja.
Tommi Kylliäinen, Naomi Vip puristi tuosta tasaista rintamasta ykköseksi. Kuvailepa tuota lopun taistelua, siinä monella hevosella oli mahdollisuus aivan viime metreille asti. No niin oli, että meilläkin oli tätä. Oltiin pitkään pussissa ja noin, ja sitten kun päästiin pois sieltä, niin hevonen tuli kyllä kovaa, mutta siinä oli paljon muitakin hevosia kamppailemassa. Miten tuolla matkalla, miltä hevonen tuntui siellä, koska rata 11, niin se nyt ei Vermossa ihan suorin tie etukäteen voittoon ole? No ei ole, että tuossakin läksin kolmannelle, mutta sitten ees oleva hevonen ei edennyt ja sitten takas toiselle ja sitten uudestaan kolmannelle ja sitten päästiin pois sieltä, että sitten hevonen tuli kyllä tosi hyvin. Se oli hieno suoritus teiltä molemmilta, ei muuta kuin Tommi, lämpimät onnittelut tästä voitosta. Kiitos paljon. Kohti seremoniapaikkaa astelee onniteltavaksi Toto Maatin lahjoittama loimi yllään 4-vuotias Tamma, numerolla 11 kilpailut Naomi Vib, jonka uran 5. voitto tulee ajalla 15.6. Hevosen on kasvattanut Carl-Henrik Larsson, omistaa talli Hyvät hinkit Kuopiosta. Jukka-Pekka Hukkanen valmentaa, Tommi Kylliäinen ohjasti. Oikein paljon onnea. Tulojärjestys on 11 Naomi Vib, 9 Dukeessa ja 10 Bianca Duo. Elva Niu Tiu, Ordingsvöldi Mall, Lopshu. Voittaja onnittelemassa seremonia paikalla Intotool Oy:stä Salvatore, Pekka ja Jukka. Viihepalvelu Totomaatin asiakkaana saat vahvan edun valtavirtaan. Verkkopalvelu Nettimaatissa nyt Paytrail-maksujärjestelmä. Tarjolla on kattava valikoima kotimaisia verkkopankkeja sekä yleisimmät luottokortit. Lue lisää kotisivuiltamme www.totomaatti.fi. Lähdön 8 esittelyyn 4 minuuttia, defilering om 4 minuuttia.